alavilla mailla on paikoin halpaa. Virtakarin ensi on näköinen hyvin, mutta ei se ollut. 3 astetta maan pohjoisosassa 14.2. No nuu sinua nuo viitat näkyy. Näin suojelman puolella ja kysykää vertaan nostosta ohjelman ja viitelles varmille. Kato! Mikä? Ihmisten nuorten sävel. Kylä! Kato kylä! Mitä minä kylästä katon? Kato! En auton autoa! No eihän ne nyt tien päällä mennä karsin. Kato! Ei oo mokollakaan. Mä oon täällä 2 taksia, mitä pääsee liikenteeseen. Vilman ja kotkin. Ei jessus, täällä on ketään. Näin epäkohtien korjaamiseksi suomalaiset muusikot... Ootko käynyt loppumisen tuossa? En. Kerta. Me kerran kävin, mutta ei ollut mitään ostaa. Ja mitä tuota hakkuu? Mä lähdin pois. Muipen se sovittu. Saisi kulutettua ne entiset rytkyt. Matti ei tunne. Matti Pelleri ei seikaa. No, tuollahan on nyt Päivin kamarissa. Aurinko paistaa. Se on jo linnut laulaa, taitaa tulla kesä. Muutama. Rakasti meni. Oliko rakasti? Sehän alkoi siellä grillaamaan rouvaa. Onko tuolla? Keskustelua puolustamaan ja sairaille kerhotoimintaa nuorille sekä huomalla kulkutun suomalaisille mahdollisuuden ylläpitää suomalaisuutta. Erimieskirkko on... Meillä on ole kuuma tällä hetkellä. Lisätietoa kerhotkohteesta nettisivuilta. Niin saisi ainakin poliisispaikka. Haulikolla joo. Kyllä minä luulen, että Simosella on onnistunut tuossa. Kyllä se avajaispäivänä on, mutta mitä se ei elä. Niin kuin asiakkaat tottuu. Niin omaa aikaa. Entisten nuorten sävellahjaan voit osallistua seuraan. Ei kuule onnistu mikään. En mykään. Toivekappaleesi. No, saapahan vähän Simosen muuta. Perintöjä. Tai kommentti. Perintöjä kuulattua. Lähetä viesti numeroon 16149. Koira, kato kun istuu koira. Radio Suomi. Ja näitä viestejä haasteita ja terveisiä on tullut aivan perkeen. Aivan mahtavasti. Ja nyt kiitetään tietenkin kaikkia osallistuneita tekstiviesteistä. Kuka täällä vilkurtelee? Odotetaan tietenkin lisää uusia ja mahtavia. Ja kiitoksia ennen kaikkea hienoista 5 kertomuksista. Kaikki ei tietenkään tähän lähetykseen mahdu, mutta niitä ripotellaan sitten tulevissa ENS lähetyksissä. Ja sitten niitä 70-luvun rock-muistoja. Ensimmäiset ruisrock-festivaalit juhlittiin nimenomaan elokuussa ja se ensimmäinen pidettiin siis 21.–23. elokuuta 1970. Oliko paikalla puolueen vai yhden? Mikä tai kuka esimerkiksi jäi mahtumaan?